Kaikki meistä haluaa seurustella. Se on koko ihmisyyden päätavoite. Jokainen haluaa löytää jonkun, johon rakastuu, jonka kaa voi mennä naimisiin, hankkii lapsia ja viettää koko loppuelämä. Tai päästä panee. Nothing wrong with that. Tänään olisi tarkoitus antaa vähän vinkkejä siihen, miten te voitte löytää teidän paremman puoliskon, pääasiassa tyttöystävän, koska jos tuota puhutaan, te tarvitte näitä vinkkejä. Ja mä on ekspertti. Selvästi. Numero 1. Musiikki, se iskee tyttöihin. Nyt sä varmaan mietit, että Miska, mulla ei ole minkäännäköistä musikaalista lahjakkuutta, mitä mä teen? Sillä ei ole mitään väliä, nimittäin tytöille vaan ajatus on tärkein. Joten laita se sun kaapissa 10 vuotta lojunut puvuntakki päälle ja mee esittää ikkunan alle serenaadia. Mä vannon, että sä et tuu epäonnistuu. Kulta! Hä? Kulta! Seison parvekkeesi alla osoittaakseni sinulle rakkautta. Olen kirjoittanut serenaadin ja jos sallitte, esitän sen nyt. Tässä tulee. Mitä vittua? Numero 2. Okei, jos sun mielittyy ei jostain syystä arvostakaan musiikkiin, niin on yksi asia, mistä jokainen meistä pitää. Ja se on ruoka. Joten järkkää maailman romanttisin kynttilä illallinen ja kokkaa sun lempparisafkaa, sillä tie sydämeen käy vatsan kautta. Mä niin toivon, että sulla on nälkä, koska mä oon käyttänyt tähän koko päivän. Siis eteläranskalaista ankan rintaa punaviini kastikkeessa, sivulla totta kai höystettynä vuohen juustoa tuoretta ja pesto baguettea. Ai että. Ihan pikku hetki. Okay. Mä toivon, että sulla on nälkä. Kuule, nyt on semmoset pöperöt, että ei mitään rajaa. Sä oot kyllä onnen tyttö. Ole hyvä. Tää. Eikö se syö? Mä taidan olla kovin hyvä kokki. Numero 3. No joo, nyt ei ole enää vuosi 1500, joten ei muijia kiinnosta enää romantiikka tai kiltit pojat. Muijat tykkää pahoista pojista, ne tykkää haasteista, ne haluu kesyttää sun. Eli sun pitää esittää vähän etäistä ja ehkä vähän jopa töykeetä sun mielittyy kohtaan. Ja mä lupaan, että tällä tavalla sä saat sen huomioon. Saisin sun numero. Numero 4. Okei, oikea syy, miksi sä et oo saanut vielä ketään, on se, että sä et oo vaan yrittänyt tarpeeksi. Sä oot lähettänyt 3 viestiä tytölle ja sit sä luovutat, kun sä et oo saanut vastausta. Ei! Sun pitää lähettää vähintään 300 lisää. Jos sä vaan yrität tarpeeksi, niin kyllä sulle jossain vaiheessa lämmetään. OMG. Nice. Oi, ja siellä se menee. Oi vittu. Se oli just antamassa numeroa! Mä vannon! Numero 5. No joo, okei, välillä edes yrittäminen ei toimi. Silloin sun pitää yksinkertaisesti vaan luovuttaa ja tehdä sitä, mikä on luonnollista, mitä kaikki tekee ja missä ei ole mitään hävettävää. Kaikki oikealle. Oh. Pitää hankki Tinder ja swipeaa ihan vitusti oikealle. Alright, siinä oli 5 vinkkiä siihen, miten myös sinä voit saada sun unelmien tytön itsellesi. Mut joo, me nähdään ensi videon parissa, joten siihen asti, pojat, suojautukaa tyttöbakteereilta.